Lauri Mikkola, Kärppien peliviikko päättyy tänään tänne Nordikselle. Mikä fiilis joukkueen sisällä oli tuolla aamujäällä? No hyvä fiilis, hyvä rento fiilis, virittäytyminen, että tästä se valmistautuminen lähtee ja se päivän viettäminen, tästä on kuitenkin monta tuntia iltaa ja nyt vähän tuohon kiekkoon kiinni ja nyt vähäksi aikaa unohtaa kiekon ja päikkerit ja ruokailut ja muut tuohon ja sitten kun hallille tullaan, niin ollaan tulta ja tappura. Pikkusen mennään ajassa taaksepäin. Keskiviikkona Oulussa tuloksellisesti mainio peli, mutta mitä tuosta jäi pelillisesti valmennukselle käteen? No kyllä just semmoinen, niin kuin oltiin tehokkaita siinä pelissä ja hyökättiin hyvin. Mun mielestä pystyttiin hyvin rytmittämään peliä ja taas sitten puolustuspäässä, niin vaikka jouduttiin puolustaa omissa pitkiä pätkiä osittain, niin se ydin pysyy kumminkin sillä lailla puhtaana, ettei Kalpa paljon paikkoja siinä saanut kuitenkaan. Ketjukoostumuksissa on ollut pieniä muutoksia, mutta positiivista syistä, kun miehiä maajoukkueiden mukana, Ville Leskinen ja Radek Koblicek muun muassa. Miten ketjukoostumukset toimi sun mielestä keskiviikkona? No kyllä, mun mielestä toimi hyvin, että tietenkään montaa harjoitusta pojat ei ole saanut yhdessä vettää, mutta ihan mallikkaasti lähti, tuli hyviä kombinaatioita siellä. 5 kovaa vääntöä tälle kaudelle jo IFK:n kanssa. Mitä asioita sulla on jäänyt mieleen noista kohtaamista? No kyllähän IFK on tietyllä tapaa vähän semmoinen säännönmukainen joukkue. He pelaa semmoista yhteispeliä 5 hakee alhaalta. Sitten jos ne paineistaan 5 osallistuu, taas ne sitten kun pelaavat trappiä, niin taas niillä on ihan tiivis se trappi. Että vähän semmoista niin kuin ns. Meidän peliä pelaa aika hyvin tuo IFK-joukkue. Jos pelaajille tän iltainen asetelma on aika herkullinen IFK vastassa perjantai-iltana Nordiksella, niin miltä se tuntuu valmennuksella peliin valmistautuessa ja tuolla penkin takana? No ainahan, siis täällä on kumminkin paljon yleisöä aina ja hyvä meininki täällä hallissa, niin aina se on niin kuin mukava tänne tulla ja aina se on se etelä vastaan pohjoinen asetelma tässä, niin spesiaalipelejä.